Oletko koskaan miettinyt, miten tapamme matkustaa muuttuu, kun uudet käsimatkatavaroita koskevat säännöt astuvat voimaan vuonna 2026? Nyt on paljastunut ratkaisevia yksityiskohtia, jotka tulevat muuttamaan kaiken sen, mitä luulemme tietävämme kevyesti matkustamisesta. Se, mitä kuulet seuraavaksi, voi säästää sinulta aikaa, rahaa ja monia ikäviä yllätyksiä seuraavalla lennollasi. Ilmailuala on ottamassa käyttöön joukon muutoksia, jotka tulevat mullistamaan sen, miten matkustajat liikkuvat käsimatkatavaroiden kanssa. Harvat tuntevat nämä säännökset yhtä hyvin kuin ne, jotka työskentelevät niiden parissa päivittäin. Yli 10 vuoden kokemuksen omaava lentoemäntä, joka on nähnyt sääntöjen ja matkustajien käyttäytymisen kehittymisen läheltä, on paljastanut yksityiskohtia uusista käsimatkatavaramääräyksistä, jotka tulevat voimaan vuonna 2026. Kyseessä on toimenpidekokonaisuus, jonka tavoitteena on parantaa tehokkuutta lennon aikana, vähentää viivästyksiä ja tuoda järjestystä tilaan, joka on vuosien ajan ollut kiistojen, stressin ja hiljaisten konfliktien lähde ylälokeroissa. Näiden sääntöjen ymmärtäminen jo nyt auttaa ennakoimaan, suunnittelemaan matkat paremmin ja välttämään epämiellyttäviä yllätyksiä lähtöportilla, jossa liian moni matkustaja huomaa liian myöhään, ettei oma laukku täytäkään sallittuja vaatimuksia. Yksi keskeisimmistä muutoksista vuodelle 2026 on yhtenäisen kansainvälisen kokostandardin käyttöönotto, jota lentoyhtiöt ovat yrittäneet toteuttaa tuloksetta jo vuosien ajan. Lentoemäntä kertoo, että tähän asti jokainen lentoyhtiö on määritellyt omat rajansa, mikä on pakottanut usein matkustavat opettelemaan eri mittoja ulkoa tai ottamaan riskin, että käsimatkatavara hylätään koneeseen noustessa. Uuden sääntelyn myötä sallitut mitat ovat samat kaikilla kansainvälisillä reittilennoilla, mikä poistaa epäselvyyksiä ja tekee matkustamisesta sujuvampaa. Olennaista on se, ettei mittoja ilmoiteta senttimetreinä, vaan yhtenäisenä mittasuhteena, joka antaa joustavuutta ilman liiallista venymistä. Käytännössä kaikki käsimatkatavarat, joiden tilavuus ylittää tämän standardisuhteen, luokitellaan automaattisesti ruumaan meneväksi matkatavaraksi, ilman poikkeuksia ja ilman neuvottelumahdollisuutta portilla. Lentoemännän mukaan tämä päätös perustuu tarpeeseen estää jatkuvat viivästykset, joita syntyy silloin, kun useat matkustajat yrittävät tuoda koneeseen laukkuja, jotka eivät yksinkertaisesti mahdu ylälokeroihin. Toinen merkittävä osa uutta sääntelyä on älykkäiden sensoreiden käyttöönotto ylälokeroissa. Ne pystyvät tunnistamaan automaattisesti käsimatkatavaran koon ja painon. Sensorit eivät ainoastaan estä lokeron sulkeutumista, jos laukku ei täytä vaatimuksia, vaan ne lähettävät myös välittömän hälytyksen miehistölle. Tavoitteena on vähentää henkilökunnan manuaalista puuttumista tarkastuksiin, nopeuttaa koneeseen nousua ja vähentää kitkaa matkustajien ja lentoemäntien välillä. Lentoemännän mukaan sensoreita on testattu Euroopan reiteillä ja tulokset ovat olleet yllättäviä, tilakiistat ovat vähentyneet yli 50% ja käsimatkatavaroiden järjestys matkustamossa on parantunut huomattavasti. Matkustajat eivät enää voi työntää laukkuja väkisin lokeroihin tai pakottaa luukkuja kiinni tavalla, joka vaarantaa lentoturvallisuuden. Vuoden 2026 määräykset sisältävät myös tiukat rajoitukset henkilökohtaisten tavaroiden määrälle. Siinä missä aiemmin sallittiin käsimatkatavara ja erillinen henkilökohtainen esine, kuten reppu, käsilaukku tai tietokonelaukku, uusi järjestelmä yhdistää kaiken matkustamoon vietävän yhdeksi kokonaisvolyymiksi. Tämä tarkoittaa, että kannettavan tietokoneen laukku, pieni reppu tai jopa kamerakotelo on sijoitettava käsimatkatavaran sisälle. Päätös perustuu perusteelliseen analyysiin siitä, kuinka paljon aikaa kuluu, kun matkustajat käsittelevät useita erillisiä esineitä koneeseen noustessa, erityisesti silloin, kun heidän täytyy ottaa elektroniikkaa esiin tai järjestellä tavaroitaan istuimelle päästyään. Lentoemäntä toteaa, että muutos pakottaa matkustajat suunnittelemaan paremmin ja yksinkertaistamaan mukaan otettavia tavaroita. Monet paljon matkustavat tekevät tämän jo nyt, mutta uusien sääntöjen myötä siitä tulee pakollista kaikille. Monille yllätyksenä voi tulla se, että uudet määräykset sisältävät myös ympäristökriteerejä, joita aiemmissa säännöissä ei juuri ollut.
Vuodesta 2026 alkaen käsimatkatavaran materiaali on ratkaiseva tekijä. Lentoyhtiöt voivat rajoittaa laukkuja, jotka on valmistettu erittäin jäykistä, huonosti joustavista tai helposti rikkoutuvista materiaaleista. Taustalla on se, että rikkoutuneista laukuista syntyvä jäte on kasvava ongelma lentokentillä, ja kovien materiaalien terävät reunat voivat vahingoittaa muita laukkuja tai jopa lentokoneen rakenteita. Lentoemäntä kertoo, että kevyiden ja osittain joustavien materiaalien käyttöä suositaan, sillä ne mukautuvat paremmin tilaan ja vähentävät vaurioiden riskiä. On jopa harkittu kodinkoneista tuttua merkintäjärjestelmää, jonka avulla matkustajat voivat helposti tunnistaa, mitkä laukut ovat kestävämpiä ja paremmin hyväksyttyjä. Yksi eniten keskustelua herättävistä muutoksista on uusi painoraja, joka on aiempaa tiukempi ja vaikeampi kiertää. Sen sijaan, että sallittaisiin laaja jousto, kuten tähän asti, jolloin monet lentoyhtiöt eivät juuri punnineet käsimatkatavaroita, uusi sääntely edellyttää, että kaikki laukut valvotaan automaattisen lähtöselvitysjärjestelmän integroitujen vaakojen avulla. Lisäksi ennen koneeseen nousua tehdään satunnaisia tarkastuksia, ja ylälokeroissa olevat sensorit arvioivat, ylittääkö laukku sallitun painon. Jos ylitys havaitaan, laukku siirretään pakollisesti ruumaan, ja matkustajan on maksettava vastaava maksu ilman poikkeuksia. Lentoemäntä korostaa, ettei tämän tarkoituksena ole hankaloittaa matkustamista, vaan ehkäistä turvallisuusriskejä, joita liian painavat käsimatkatavarat aiheuttavat erityisesti turbulenssin aikana. Hänen mukaansa putoavista laukuista aiheutuneet loukkaantumiset ovat lisääntyneet viime vuosina, koska monet matkustajat yrittävät välttää ruumalaukun maksun ottamalla liian raskaita tavaroita matkustamoon. Elektronisia laitteita mukanaan kuljettaville matkustajille vuoden 2026 sääntely tuo nopeammat mutta vaativammat turvaprotokollat. Ensimmäistä kertaa puhelimet, pienet kamerat ja laturit saa jättää käsimatkatavaran sisälle, mutta kannettavat tietokoneet, suuret tabletit ja droonit on sijoitettava erityiseen, kansainvälisesti hyväksyttyyn suojapussiin. Tämän suojapussin on oltava kuumuutta ja iskuja kestävä, ja siinä on oltava selkeästi näkyvä tunniste turvaskannereita varten. Lentoemäntä toteaa, että tämä lyhentää turvatarkastusjonoja, mutta edellyttää matkustajilta investointia sertifioituihin suojapusseihin. Taustalla on kasvava huoli viallisista akuista, jotka voivat ylikuumentua lennon aikana. Tällaisia tapauksia on jo sattunut eri puolilla maailmaa, ja sääntelyn tavoitteena on ehkäistä nämä riskit ilman, että tarkastusprosessi monimutkaistuu. Ennen kuin jatkamme, muista tilata tämä kanava. Yksi klikkaus auttaa meitä valtavasti. Ja jätäthän mielipiteesi kommentteihin. Merkittävä muutos koskee myös nesteitä ja kosmetiikkaa, jotka kokevat ensimmäistä kertaa moneen vuoteen perusteellisen uudistuksen. Vaikka tunnettu 100 millilitran sääntö pysyy voimassa, uusi sääntely tuo mukaan luokituksen, joka perustuu viskositeettiin ja vuotoriskiin. Tämä tarkoittaa, että tietyt tuotteet voidaan hylätä, vaikka ne täyttäisivät määrälliset vaatimukset, jos niiden pakkaus ei vastaa turvallisuusstandardeja. Lentoemäntä kertoo, että geelit, paksut voiteet ja erittäin voimakkaasti tuoksuvat kauneustuotteet joutuvat lisätarkastuksiin. Tavoitteena on estää vuodot matkustamossa, sillä ne eivät aiheuta ainoastaan epämukavuutta, vaan voivat vahingoittaa lentokoneen laitteita. Monien mielestä nestesäännöt ovat liioiteltuja, mutta miehistö kohtaa tilanteita, joissa pieni vuoto voi vahingoittaa istuimien lukulaitteita, painikkeita, näyttöjä tai mattoja, joita on vaikea puhdistaa. Yksi puhutuimmista muutoksista on ylimääräisten pehmeiden tavaroiden rajoittaminen. Ostoskassit, paksut takit ja esineet, joita matkustajat ovat perinteisesti kantaneet kädessä välttääkseen niiden laskemisen käsimatkatavaroiksi, eivät enää ole poikkeus. Uuden sääntelyn myötä kaikki esineet, jotka häiritsevät kulkua istuimelle, katsotaan osaksi käsimatkatavaraa ja niiden on mahduttava sallittuun tilaan. Tämä koskee raskaita päällystakkeja, matkahuopia, puristamattomia tyynyjä ja lentokentältä ostettuja matkamuistoja. Lentoemäntä selventää, että duty-free-alueelta ostetut tuotteet sallitaan edelleen, mutta niidenkin on noudatettava uuden yhtenäisen tilavuuden sääntöä. Tämä lopettaa yleisen käytännön, jossa duty-free-pusseja käytettiin ylimääräisten tavaroiden kuljettamiseen. Sääntely tuo mukanaan myös vähemmän käsitellyn, mutta erittäin tärkeän tekijän, liikkumisen matkustamossa koneeseen nousun aikana.
Aiemmin matkustajat saattoivat seistä käytävillä järjestellessään laukkujaan, mikä aiheutti tukoksia ja merkittäviä viivästyksiä. Vuodesta 2026 alkaen matkustajilla on rajallinen aika sijoittaa käsimatkatavaransa ylälokeroon. Jos aika ylittyy, laukku luovutetaan miehistölle ja siirretään ruumaan. Lentoemäntä painottaa, ettei tarkoitus ole kiirehtiä sujuvasti toimivia matkustajia, vaan estää viivästykset, joita aiheuttavat valmistautumattomat henkilöt. Tämä edellyttää, että jokainen matkustaja pitää käden ulottuvilla vain välttämättömät tavarat ja järjestää matkatavaransa huolellisesti jo ennen koneeseen nousua. Pienten lasten kanssa matkustaville vuoden 2026 sääntely tuo helpotuksia kokoon taitettavien lastenrattaiden ja hoitolaukkujen osalta, mutta selkein ehdoin. Lastenrattaat hyväksytään, kunhan ne täyttävät standardoidut nopean taittamisen vaatimukset. Hoitolaukut sallitaan ilman, että ne vievät osan aikuiselle varatusta tilavuudesta, mutta niiden on sisällettävä ainoastaan lapsen välttämättömiä tarvikkeita. Lentoemäntä kertoo, että muutos on tehty perheiden tukemiseksi ilman, että muiden matkustajien tila kärsii, ja samalla estetään väärinkäytökset, joissa suuria laukkuja on kuljetettu lapsivarusteiden varjolla. Pitkillä lennoilla otetaan käyttöön uusi sääntö istuimen alle sijoitettavien tavaroiden osalta. Kaikkien sinne laitettujen esineiden on oltava sellaisia, etteivät ne estä ilman kiertoa tai lattialla sijaitsevien turvalaitteiden toimintaa. Syy tähän on se, että monet pehmeät laukut tukkivat savunilmaisimia tai ilmanvaihtokanavia ja heikentävät turvallisuutta. Lentoemäntä toteaa, että tämä edellyttää laukkuja, joiden rakenne on aiempaa kompaktimpi ja vahvistettumpi, ja että valmistajat ottavat tämän jo huomioon uusissa, vuodelle 2026 suunnitelluissa malleissa. Lopuksi lentoemäntä korostaa yhtä kaikkein tärkeintä asiaa, älykkään matkustusajattelun omaksumista näiden uusien sääntöjen myötä. Vuoden 2026 sääntelyn tarkoitus ei ole tehdä matkustamisesta hankalampaa, vaan vähentää kitkaa ja parantaa turvallisuutta. Olennaista on oppia pakkaamaan strategisemmin, käyttää järjestelijöitä, karsia turhat tavarat ja panostaa laatuun määrän sijaan. Kokemus osoittaa, että kevyesti matkustavat, sääntöjä noudattavat ja hyvin organisoidut matkustajat nauttivat huomattavasti sujuvammasta ja stressittömästä matkasta. Uusien sääntöjen myötä tämä pitää paikkansa enemmän kuin koskaan. Lentoemäntä päättää toteamalla, etteivät nämä säännöt ole vain tekninen muutos, vaan kulttuurinen muutos tavassa matkustaa. Matkustajien on sopeuduttava, mutta vastineeksi he saavat nopeampia, turvallisempia ja paremmin järjestettyjä lentoja. Valmistautuminen jo nyt auttaa ottamaan muutokset vastaan ilman yllätyksiä ja tekemään jokaisesta matkasta miellyttävämmän kokemuksen. Käsimatkatavaroiden tulevaisuus on valvotumpi, mutta myös tehokkaampi, ja ne, jotka ymmärtävät nämä säännöt jo tänään, ovat selvästi etulyöntiasemassa, kun ilmailuala ottaa tämän tärkeän askeleen vuonna 2026. Jos tämä tieto auttoi sinua valmistautumaan tuleviin muutoksiin, muista painaa tykkäystä, tilata kanava, jakaa tämä sisältö muiden matkustajien kanssa ja jättää kommentti siitä, mikä sääntö yllätti sinut eniten tai mihin kysymyksiin toivoisit meidän palaavan. Kiitos, että katsoit loppuun asti. Nähdään seuraavassa videossa. Hyvää matkaa!